What's up YouTube? Aaron täällä, tuleva IFBB Pro kehonrakentaja. Tänään tosiaan käsitellään semmoista aihetta, että etenetkö sinä sinun tavoitteissa vai junnaatko sä paikoillaan? Se, että vieläkin myyään ihmisille sitä, että pitää kaikki tehdä just tismalleen, niin kuin tuolla Instagramissa näytetään, niin on ihan yli ajatuksen mulle. Ja se, että ihmiset oikeasti kelaa, että nämä ihmiset, jotka syö tällä tavalla tai tekee tällaisia ihme fitnessrutiineja tai muuta, niin kuin, kelaako oikeasti ihmiset, että ne elää joka päivä tuolla tavalla? Ei ihme, että ihmiset ei jaksa niinku, tätä podausta ja fitnessä muutenkaan, kun ajatellaan, että pitää tehdä kaikki tai ei mitään. Että joko sä syöt kaiken maailman noin saatana kauraa vitun bowlit ja sitten leikkuulaudalta tai sitten sä et syö ollenkaan mitään. Että Entäs me halutaankin elää sellaista semi-normaalia elämää, mutta kumminkin mennä meidän tavoitteita kohti, niin mitä sit pitää tehdä? Tiedostaen halu ja tavoite, niin toisena asiana pitää myös tiedostaa se hinta, mikä tulee sen mukana. Että tosiaan niin menestys ei ole pelkkää ruususta tarinaa ja tällaista, että siihen kuuluu ahdistus, epävarmuus, mielentemppuilu, että pystynkö mä oikeasti tehdä tätä, onko tässä mitään järkeä, onko tämä kaikki turhaan. Silloin kun tulee näitä ajatuksia, kun sä toteutat itsesi, niin silloin sä tiedät, että sä kehityt. Tämä on se salaisuus siinä. Olkoon asia kuin tärkeä sulle tahansa ja nautit sä siitä kuin paljon tahansa, niin aina mieli pistää vastaan, koska se tykkää mukavuudesta. Ja kehitys ei ole koskaan mutkatonta. Altista ittees epämukavuudelle, hyväksy se, että sitä se kehitys maksaa, ja nähdä tavallaan positiivisesti sen, että tulee vastoinkäymisiä, kun se on osa sitä prosessia. Eli periaatteessa kipu ja tuska, niin tässä tilanteessa on hyvä juttu. No se ei aina pidä tasan paikkaansa, mutta hieman masokistista. Mutta en myös meinaa sitä, että kun toteutat ittees, ettei koskaan olisi hauskaa, vaan meinaan sitä, että vasta niistä vaikeista jutuista oikeasti niinku oppii ja kehittyy. Huomaa justiinsa paljon sitä, että ihmiset niin innostuu jostain asiasta ja ei halua tuhlata aikaa ja haluaa kaiken heti, niin sitten ne alkaa apinoimaan kaikkia näitä korkean tason ihmisiä ja ostaa kaiken maailman HC-ohjelmat ja sitten ihmettelee, että pari viikon jälkeen ei inhoa sitä, mitä tekee. Niin voi sanoa kuule ihan itsekin, että näin Suomen mestaruuden voittaneena ja tälleen aloittelijana kumminkin, että mä oon päässyt tosi pitkälle jo oman kehityksen kanssa tässä vaiheessa on se, että mä oon tehnyt asioita, mistä mä nautin ja mä oon ajan mittaan niin lähtenyt tavallaan viilaamaan niitä arjen rutiineja ja kaikkea, mitä vaikka tuohon urheiluun liittyy, niin paremmaksi. Enkä mä yrittänyt heti alusta asti tehdä kaikkea täydellisesti, vaan mä kokeilin, heitis pakettiin seinään ja katsoin, mikä tarraa ja mikä tuntuu hyvälle ja mikä ei tunnu hyvälle ja voinko tehdä asioita toisin ja mitä mä voisin tehdä toisin. Mä ootan sitä, että joku tulee kommentoimaan, että toi ei oo oikeeta ruokaa. No ei vittu ookaan, mä syön tällaista hologrammiruokaa, mutta se ei tule estää mua pääsee mun tavoitteisiin. Tässä esimerkiksi näitä kuvia, kun mä näytän, niin tää on niinku realistinen mun elämä, että välillä mä syön kuin koira ja välillä mä sitten syön hienompia ruokia. Mä syön herkkuja joka viikko ja käyn syömässä silloin tällöin ja niinku pyrin, että valtaosa ajasta niin mä kattelen noin ruuat sellaiseksi mun tavoitteita tukevaksi, mutta musta tuntuu, että jatkuvasti niin tää on kumminkin sellaista balanssin hakemista riippuen monista tekijöistä ja ehdottomuus on semmoinen asia, että tässä lajissa, jos oot hirveän ehdoton, niin sä tuut tosi paljon leikkaa sun potentiaalia. Toki se on helpoin
aina olla ehdoton ja tehdä kaikki just millilleen joka päivä, mutta musta tuntuu, että se on vaan laiska tapa tehdä asioita.